Mulla on tosi pimeä menneisyys, johon kuuluu kaiken maailman päihteet ja rikollinen elämä. Mä olin niinku tosi rikki kaiken sen takia, mitä mä olin kokenut pienempänä ja mitä siinä sen elämän myötä on tullut. Äiti oli yksinhuoltaja-äiti. Äiti ja isä eros, kun mä olin ehkä 2-vuotias. Et se on niinku tapahtunut tosi pienenä jo se muutos. Ne oli sit niitä hetkiä, milloin mä siirryin sit kotoota, sieltä kotisohvalta ja kotoota niinku sit ulos. Ja mä rupesin niinku 7-luokalla sit pyörii kavereitten kanssa keskustassa ja kaikissa tämmöisissä niinku ostoskeskuksissa. Ja sit sieltä niinku kaikki päihteet tuli mukaan. Et mä muistan 7-luokalla ekan kerran mä niinku koitin pilveä. Ja siitä se vähän niinku lähti, että siitä tuli poltettua, tuli juotua alkoholia ja sit 7-luokalla kans niinku eka kertaa tuli koitettua kans niinku lääkkeitä vedettyä 7-luokalla. Ja musta tuntuu, että se oli niinku se kohta, milloin se sit lähti niinku valloille, että vuosi vuodelta se rupesi vaan menee rankemmaksi, vuosi vuodelta. Sitten sinne tuli myyminen, sitten siellä välillä jossain kohtaa se sitten vaihtui sit niinku vähän vielä kovempiin huumeisiin. Sitä kesti tosi kauan ja mä jotenkin ajattelin, että se täyttäisi mua ja mä niinku hetkellisesti koinkin, että se jotenkin täytti mut sitten niinku puhutaan, että ehkä 2021 vuodesta mä jotenkin niinku ehkä rupesin enemmän silleen miettimään sitä, että mikä on elämän niinku oikea tarkoitus. Ja se on hauskaa, koska mä muistan niinku pienenäkin, ihan niinku pienenä jo, mä muistan, mä laitoin pienenä silmät kiinni ja mä mietin, että tuntuukohan tältä kun kuolee. Et se on, musta tuntuu, että se on ollut pienestä asti mulla on ollut semmoinen kaipuu ja halu tietää, että mitä tapahtuu sen jälkeen kun me kuollaan, mikä on tämän tarkoitus, miksi me ollaan täällä. Ja sit se niinku niiden huumeiden ohella siellä tuli kaikenlaista ideologiaa siihen mukaan, puhutaan uushenkisyydestä ja isä on niinku muslimi, niin mulla on niinku sit islamista myös juuret sit niinku toiselta puolelta ja sitäkin tuli niinku etittyä ja rupesin vähän etsiä sille, että kuka Jumala on, mutta kumminkin samalla mä tein niitä asioita vielä, käytin huumeita, myin huumeita, kunnes sitten mun ystävä jakoi mulle evankeliumi 2023, mä olin just muuttanut ja mä olin käymään mun kaverin synttärillä Tampereella, hän jakoi mulle evankeliumi siinä hänen sohvallaan ja se oli niinku ensimmäinen kerta silleen, että mä tiesin kuka Jeesus oli, mutta se oli ensimmäinen kerta, kun mä oikeesti silleen sain kuulla siitä, mitä Jeesus on tehnyt mun puolesta. Ja tässä kohtaa mä rupesin ehkä vähän niin kuin enemmän suistuun sit sinne Jeesukseen päin enemmän. Ja sit mä etin niin kuin lähimmän seurakunnan. Mä astelin sinne sisälle ja istuin sinne takapenkkiin ja Jumala kohtasi mut siellä takapenkissä. Ja mä ekaa kertaa niin kuin koin Jumalan rakkauden ja se niin kuin muutti mus jotain ja se niin kuin teki mus jotain oikeesti silleen, että mulla oli heti niin kuin semmonen niin kuin hirveä halu päästä sinne uudestaan sinne seurakuntaan. Ja mä kävin sit siellä toisen kerran ja sitten sama homma tapahtui mulle, jonka jälkeen sit mä halusin kertoa tästä innoissani mun isälle ja sit mun isä tästä, kun mä kerroin sen hänelle, niin hän on tosi radikaali muslimi ja hän sanoi sit mulle, että ei, että tää ei voi pitää paikkaansa, että sä oot niinku hullu, että ei Jeesus on Jumala, että hän on vaan profeetta, joka sit ajoi meidät semmoiseen keskusteluun, tosi kivaaseen keskusteluun, jonka lopussa hän oli mulle silleen, että hei, että meissä rukoilee sun Jumalaa ja mä rukoilen mun Jumalaa ja katsotaan kuka on aito. Ja siinä päivänä mä rukoilin, mä nitkin sinne mun sängyn reunalla, mä rukoilin, mä huusin avuksi Jumalaa ja sen jälkeen niinku 3 päivää putkeen mulla oli tämmöisiä yliluonnollisia kohtaamisia ihmisten kanssa ympäri eli mä olin ympäri Helsinkiä, mä olin tällä hetkellä töissä tämmöisellä Elisan pisteellä standilla, niin oli tämmöisiä yliluonnollisia kokemuksia, että ihmiset tulee mun luokse ja ne niinku pyytää, että voiko ne rukoilla. Ensimmäinen ihminen, joka tuli mun luokse, hän pyysi, että voiko hän rukoilla mun puolesta. Ja seuraavana päivänä mulla tuli semmoinen nainen mun luokse ja hän pyysi niinku multa, että kun hän sanoi niinku mulle, että kun hän oli pyytänyt mua auttaa niinku hänen puhelimensa kanssa siinä, hänellä oli jotain ongelmia sen kanssa ja hän sanoi vaan mulle sen jälkeen, että tiesitkö sä, että Jeesus rakastaa sua ja hän kutsuu sua. Ja se iski muhun jollain tosi oudolla tavalla. Ja se sai mut niinku miettiä sitä asiaa oikeesti, mut mun sydän oli kumminkin niin paatunut, että mä en osannut ottaa sitä vielä vastaan. Mut sit 3. päivänä mä kohtasin sit eri puolella Helsinkiä toisella standilla 2 miestä, jotka tuli mun luo ja he sanoivat mulle, että hei, et voidaanko mä rukoilla sun puolesta. Ja he rukoilivat ja he olivat, hei, että mä koen, että Jumala rakastaa sua niin paljon ja Jumala kutsuu sua. Ja se oli se hetki, milloin mä hyväksyin Jeesuksen
mun pelastajaksi ja vapahtajaksi, mutta se oli vielä semmoista aikaa, että mä en ollut valmis päästää irti niistä asioista, minkä kanssa mä kamppailin. Mutta sitten mä tässä välissä löysin seurakunnan ja sit siinä tuli se kamppailu, että mun piti päästää irti niin kuin niistä vanhoista asioista, mutta mä en vaan pystynyt. Koska mä olin niin sidoksissa niihin kaiken vanhan jälkeen, mitä mä olin ennen niin kuin tehnyt ja mitä mä olin ennen kokenut. Ja sit siitä alkoi semmoinen aika, kun mä kävin seurakunnassa, menin kotiin ja tein niitä samoja asioita vieläkin. Menin seurakuntaan, menin kotiin taas polttaa. Mutta ensimmäistä kertaa mulla oli hirveä niin kuin synnintunto. Ja tätä jatkui tarpeeksi kauan ja mä oikeesti niinku, musta tuntui, että Jumala avasi mun silmät silleen, että mä oikeesti näin sen, että kuinka rikki mä oon. Että vaikka mä poltin, niin mä näin sen totuuden siinä, että mä oon niin rikki, että mä yritän täyttää tälleen sitä kohtaa, mikä niinku Jumalan kuuluisi täyttää. Ja sit tätä oli tapahtunut jonkin aikaa ja mä menin vaan Jumalan eteen, muistan yksi ilta. Meillä oli just tuossa itse asiassa kaste siinä. Mä menin Jumalan eteen ja mä sanoin, että Jumala, että mä tarvin nyt sun apua, että mä en niinku pysty tähän enää. Että mä oon yrittänyt tätä niinku omalla voimalla niin kauan lopettaa näitä asioita. Mä en pysty tähän enää, nyt mä tarvin sun armoa. Ja sen jälkeen mä kävin siellä kasteella ja mä sain niinku, ihmiset rukoili mun puolesta ja Jeesus muutti mun elämän silleen niinku aivan täysin. Sitten siinä tuli sitä elämää elettyä jonkin aikaa, kunnes mä törmäsin sit Alfaan ja kysyin mun kaverilta, että no mä tiedän kyllä jonkin verran, mutta onko mun järkeä mennä? Ja mun ystävä oli se, että kannattaa mennä, että se ainakin niin kuin, jos sä jotain tiedät, niin se on sit kertausta. Ja sitten mä menin Alfaan ja Alfa oli tosi hyvä kokemus mulle. Jos mä olisin käynyt Alfan ennen tätä, kun mulla oli tätä mun taistelua, niin mä uskon, että se olisi tehnyt tosi paljon siihen mun kasvuprosessiin, koska se olisi ollut sitä tiivistä ilmapiiriä, missä keskustellaan, ja jos on kiperiäkin kysymyksiä, niin pääsee kysyä niitäkin. Mä voisin niin kuin suositella Alfaa ihan joka ikiselle, niin kuin olisit niin kuin uskossa vielä tai et, tai sit niin kuin oot tullut justiinsa tuoreita uskoon, niin mä suosittelen Alfaa sen takia, koska se impakti, mikä sillä on, että sä pääset kokoontumaan uskovien kanssa ja pääset oppimaan Jeesuksesta ja varsinkin niitä niin kuin perusta asioita, niin se tekee tosi hyvää, varsinkin sit, jos on niin kuin tuore uskova tai sit, jos ei ole uskos ollenkaan ja kiinnostaa ylipäätään tietää siitä, että kuka on Jeesus ja mitä se meinaa, että niin kuin on uskossa ja uskoo Jeesukseen ja niin kuin mitä Jeesuksen seuraaminen meinaa.